Moikka kaikille, ja tänään me haastatellaan Kavion tallilaisia. Kuvaajana täällä toimii Mikael. Moi. Ja ei muuta kuin aloitellaan. Kukas on sun lämpihevonen täältä tallilta? En mä osaa sanoa. Ruusu vai Pompula? Ehdottomasti Petti. Varmaan Heija on, koska mä hoidan sitä. Ja Pompula ehdottomasti. Varmaan Jack, eli tää hevonen kelmä ratsastaan. Entä sitten, mikä on sun inhokihevonen? No mä en kyllä yhtään tykkää kenestäkään ponista, kun mä en ole pieniä. Varmaan ehkä Candy. Se on ehkä kaikista pieni. No mä en tykkää hirveästi Neasta tai Pompulasta. Ne on niin neuvottelimaisia. Pelkää ihan hirveästi jotain vettä. Vaikka vaan yksi tippa roiskuis. Tai prinsessa. Mulla on varmaan aika sama juttu kuin Hannalla. Jos Hanna vihaa Pompulaa, mä vihaan Peppiä. Silloin kun mä olin pieni, niin Shetan heitti mut pois kyydistä, joten mä vihaan Shetania. No ootko sä näytellyt jossain roolissa, jossain lyhärissä, tai sarjassa, tai ohjelmassa? Älä multa kysy, noita niin paljon, että mä edes muista. No ainakin lyhyt elokuva Pepissä ja sitten siinä sadan tilan spesiaalissa. Niitä on aika monta. Ainakin siinä kuvaa kyytiä kisoissa sarjassa. Mitä tallilta puuttuu ja mitä sieltä voisi poistaa? No, en mä tiedä mitä täältä puuttuu, mutta se vaan ärsyttää, kun Minna koko ajan jahtaa Liisaa. Oikeasti niin ärsyttävää. Tyyliin kaikki niinku Liisa, Peppiina ja... En mä näissä sanoa. Liisa, Peppiina ja Siiri, eiku Susanna, menee nimet sekaisin. Niin ne vois ainakin lähteä täältä. Ne kutsutaan niinku joka lyhäri ilman, että niitä kysytään. Ei täältä kyllä mitään puutu. En mä tiedä. En mä oikein osaa vastata tällaisiin kysymyksiin. En mä tiedä. Mun mielestä Minnan ainakin pitäisi saada joku porttikielto tänne tallille. Se häiritsee täällä niinku kaikkia, hevosia sekä ihmisiä. Entäs kuka on sitten sun lempiratsastuksen opettaja? Anni tai Kerttu? Anni on mun äiti, mutta mä tykkään silti enemmän Kertun tunneista. Meidän iska on niinku kerran pitänyt mulle tunnin ja se oli kyllä kivaa. Eli varmaan Matti. Varmaan Anni. Tykkään Anni ja Kertun tunneista. En mä muiden tunneilla oo edes varmaan käynytkään. Kummalla sä ratsastaisit mieluummin? Taikka kummassa paikassa? Kentässä vai maneesissa? Kentällä on kivaa kesäsin, mutta maneesi talvisin. Maneesi ehdottomasti, siellä on paljon kivempaa. Mä tykkään eniten maastoilla. Maneesi, tää on paljon isompi, paitsi täällä on enemmän yleisöä yleensä. Kesäisin ehdottomasti kenttä. Kukas on sitten sun hoitohevonen? Hoitohevonen? Mulla ei oo, mutta mä tykkään hoitaa muitakin hevosia. Mutta eniten mä tykkään Ruususta ja... No, en mä tiedä. Mä tykkään kyllä Ruususta. Ei mulla oo hoitohevosta. Mulla on oma hevonen. Eli Peppi. Varmaan mainitsinkin jo, mutta mä hoidan Keijania. Aiemmin mä hoidin Pompulaa, mutta kun Kristo tuli tallille, se vei mun sydämen. Jack, eli tää hevonen. Kiitos kun katsoitte. Saatiin nytten tallilaisten mielipiteitä julki. Ja katsotaan, mitä tältä kanavalta tulee seuraavaksi esiin. Tää oli tässä, joten moikka!